sitten jatketaan matkaa eteenpäin. Otsalampu meni otsalle, missä sen paikka on. Jostain kuuluu tum tum. Onko siellä rukkivene aalloilla vai hakkaako siellä vaan joku veneen pohja aaltoihin? Täällä on joskus käyty. Oho. Jumakikka. Kyllä siinä sähkötkin on vedetty nyt vähän kuin plop kuului. Silmä tuttu, niin ehkä näkeekin jotain. Tää fikkari ei kyllä nyt paljonkaan valaise. Joo, tossa on vettä. Vesi pluiskuu. Kun silmä tottuu, niin rupee näkemään. Aivan lohot portaat, noita ei ole vähän aikaan kyllä kävelty. Vaikka ois kävelty, niin läpi. Tuollaisilla me kirjoitettiin lapsena asfalttiin. Ei juoksuttaa. Siinä on tollain lätäkkö. Sorsa. Siinä vieläkin. Siinä taas tommonen. Minä ei ole mitään asiaa, näkyykö täältä yhtään. Minne se vie. Täällä olisi kyllä vähän kunnostettavaa, entrattavaa. Onko tässä joku? Ei täällä ollut mitään. Voi pitsi, kun mä säikähdin. Ne oli pikku lintuja. Taas ne, missä niiden pesä on. Toivottavasti mä en. Ei nyt oteta mitään viranslastoja käyttöön. Kyllä riistää vielä kiinni se. Nämä on uudenlaisia rakennelmia. Tämmösiä täällä ei ole muualla näkynytkään. Siinä on semmoinen 3 metrin pudotus. Ja vettä pohjalla.